Ei vittu. Talvi yllätti taas kalastajan. Niin äkkiä rykäs talven tuossa, että tuolla mulla on vene kyljellään tuolla. Sitä en kerennyt edes rampille. Ramppikin oli jäässä. Mutta vene on tuolla. Siellä on veneen makko ja siellä on lahukka ihan jäässä jo. Jokiikki alkaa olla jo puolis jäässä tulee, että kohta päästään pilikin. Vieläköhän siellä pyörä jaksaa pakkasella kuleeksi? Vieläköhän siellä jaksaa pakkasella kuleeksi? Teillä ei ollut niin pakava pakka. Nyt on tosi kova pakka. Arvatkaapa paljonko on pakkasta. Ihan saatanasti. Ja se tarkoittaa, pitää laittaa herätys päälle. Se tarkoittaa sitä, että ensi viikolla alkaa pakkas pilkkikausi. Eli todennäköisesti ensi viikolla päästään jo pilkille. Eikä olekin uskomatonta. Jo ensi viikolla olemme jäällä. Ja avovesikausi päättyy. Joo. Sitten jatkamme uusin kujein eteenpäin. Joo, eli semmonen homma sitten, että puttukalastaa jakso numero 50, niin sitä siirrettää nyt vähän kun ei tuossa nyt loppukaavesta jotta kaloja tuli, mutta ei tullut riittävästi materiaali, niin ei kehitty keskeneräistä jaksoa julkaista. Oh,